Yeah, tää oli Aprilia. Ha ha ha. Meni teksti lankaan. Ha ha ha. Tein tästä videosta vähän pitemmän, ettei kukaan luule, että olisi vaan 10 sekuntia pitkää. Koska jos tää olisi 10 sekuntia pitkää, niin tää Aprilipila ehkä olisi niin vakuuttava. Tän pitää olla vähintään minuutti. Niin mä heilun taas nyt ihan tälleen turhan päiten minuutin. Jee, yeah, onks selkee? Vähän kävelen tänne päin, koska muuten niin olisi tosi tylsää pyöriä tässä. On tässä meidän synnyinkotini etupihalla kusettamassa ihmisiä. Jee, yeah, niin just. The best aprilipila ever. Ja mun pitää heiluttaa sen takia, että te luulisitte, että tää on totta siitä Facebookin statuksesta, kun siinä lukee, että videon kesto minuutti ja kaikkea tällaista. Niin tää olikin iso kusetus. Löi vahingossa itteeni tuohon kamerakäteen, niin meni heilahti tossa äsken tää. Jee. Jee, jee. Yes, yes, yes. Ho, ho, ho. Ha, ha, ha.